voi, anteeksi, nämä on niin mauttomia, nämä on niin mauttomia. Mulla tulee vitun paha fiilis näistä. Moikka moi, meitse on Tuure ja tervetuloa Demin kanavalle. Te olette saaneet lähettää Demi Instagramissa erilaisia teidän kokemuksia ja tarinoita kiusaamisesta. Niistä osa aika hurjia, ne on mulla täällä ja nyt mä reagoin niihin. Ja katsotaan mitä tästä tulee. Minua on kiusattu jo pitkään, koska minulla on pakkoliike, jonka takia availen usein suutani. Kaikki nauravat minulle ja availevat suutani, suutaan matkien minua. Mua inhottaa kaikista eniten niin kuin sellaiset asiat kiusaamisessa, jolle toinen ihminen ei voi yksinkertaisesti mitään. Tai silleen niin kuin just jos esimerkiksi on joku pakkoliike, siinäkin on sana pakko, et sä vois silleen mitään, sit kaikki ihonväri, seksuaalinen suuntautuminen, kaikki asiat, joille ei voida mitään, eikä niille kuulukaan voida, koska ne on osa sitä niin kuin sua ja sitä mitä sä oot. Miksi niitä pitäisi muuttaa? Miksi kenenkään pitäisi tehdä mitään sen eteen tai... En mä tiedä, mitä ne ajattelee. Ajatteleeks ne jotenkin? En mä tiedä. Pitäis... Tää on perus. Mä sanoin, että jätä omaa arvoa. Mä tiedän, se voi olla vaikeeta, mutta... Ihan turhaa tommonen. Tää seuraava jotenkin, mä näen niin paljon itteeni tässä. Minua kiusataan koko ajan siitä, että olen poika, harrastan tanssia ja mulla on pääosin vain tyttöjä kavereina. Basically minä. Tai siis silloin kun mä olin ala- ja yläasteella, mä asuin silloin vielä Porissa, niin mä hengasin aina tyttöjen kanssa. Jotenkin mä oon aina tullut tyttöjen kanssa paremmin toimeen, en mä tiedä minkä takia. Plus sitten, että sit mä tanssin balettia ja muitakin tanssilajeja. Niin sit se jotenkin pisti silleen pienessä kaupungissa silmään. Mutta mä kuitenkin koen, että... Tai mä haluan antaa sulle semmosen vinkin, että tee nyt rohkeasti vaan ja ainoastaan sitä, mikä tuntuu susta hyvältä. Ja sit joskus sä näytät niille ja sä voit vaan olla silleen, täällä mä oon, tanssit jonkun hienon solo jossain Amerikassa. Ei anneta kenenkään lannistaa meitä. Mut jätettiin porukan ulkopuolelle, koska en ole cool. Varkastan kirjoja ja opiskelemista. Mulla on paljon semmosia frendejä, ketkä lukee kirjoja ja ketkä tykkää opiskelusta. Mä en ole elämäni aikaan lukenut yhtäkään kirjaa, enkä oikeastaan niin pitänyt opiskelusta, mutta ei se koskaan oo haitannut tai häirinnyt niin kuin mun ja mun friendien välisiä suhteita. Et ehkä, hirveet sanat tälleen, mutta mä en usko, että ne välttämättä oli oikeat ihmisiä sun ympärillä. Ne kyllä löytyy, siinä voi joskus mennä aikaa. Mullakin on ollut joskus semmosia porukoja, mihin mä en oo sit loppujen lopuksi kokenut kuuluvani. Mut on työnnetty pois. Mutta kyllä ne oikeat friendit, hyvät ystävät ja sit ne, ketkä jää silleen ikuisiksi ajoiksi ja ikuisiksi ystäviksi, niin ne löytyy kyllä jossain vaiheessa. Ja niin, ne voi löytyä mistä vaan kiven alta tai harrastuksesta tai no you know, mistä vaan. Tää menee nyt vähän samaan kategoriaan kuin se yksi, mistä mä puhuin sitä, että et asiat, joille sä et voi mitään. Minua kiusattiin ulkomaalaistaustani takia, mua haukuttiin, tönittiin ja jopa kerran purtiin. Niinku fyysinen väkivalta, not cool, not cool. Henkinen väkivalta on myös tosi hirveetä, mut niinku... Tai itse asiassa mä en ole edes ihan varma, että kumpi oikeasti on pahempi, koska mua itseäni henkilökohtaisesti on ehkä semmonen niinku henkinen väkivalta satuttanut enemmän, mut silleen kumpikaan ei oo cool. Mulla on vähän tää sama juttu ollut joskus yläasteella. Minusta on levitetty juoria siksi, että olen huono liikunnassa. Kiusaajani ovat myös uhkailleet minua ja vieneet hattujani. Sitten he sanovat, että se on pelkkää läppää. Musta toi on perus. Eka tehdään jotain, sit kun siitä sanotaan, että hei, toi loukkas mua, sä et voi tehdä tolleen yömäs, niin sit ollaan silleen, hei, se oli ihan vaan läppää. Ihan kun se niinku poistaisi jotenkin sen, tai niinku mitä töissä ei koko asian. Sille ei se ole vaan läppää, jos se tuntuu sit toisesta niinku... Meinaa tulee ihan kirosana, mut kakalta tai huonolta, tyhmältä. Paras ystäväni editoi Instagram-selfieni pornovideon ja jakoi sitä nimissäni. Okei, okay, what? Niinku mitä? Voitte sitten käyttää luovuutenne johonkin muuhun kuin, niin kuin tällaiseen, koska toi vaatii jo vähän silleen, niin kuin mielikuvituksen käyttämistä. Mun mielestä sen voisi ehkä käyttää johonkin järkevämpää. Plus, että mä en ylipäätään ehkä... Mun friendipiirissä on vähän sellaista, että me joskus saatetaan muokkailla meidän niin kuin toistemme kuvia, mutta ei me kyllä mitään tällaista tehdä. Tai saatikka sitten laiteta sitä mihinkään jakoon.
Minusta otettiin salakuvia, joihin muokattiin porsaan. Anteeksi, nämä on niin mauttomia. Mulla tulee vitun paha fiilis näistä. Minusta otettiin salakuvia, joihin muokattiin porsaan kroppaa. Kiusaajani jakoivat sitä Snapchatissa. He myös perustivat kuville Instagram-tilin, jota seurasin melkein koko koulu. Toi on inhoittavaa. Tai tommonen niinku ison porukan edes nöyryyttäminen. Musta tuntuu, että se on ehkä kaikista pahinta. Ja sitten vielä sellainen, että kun isossa porukassa tyhmyys tiivistyy ja sit oikeesti sä saatat huomaa, että loppujen lopussa niinku kaikki muut sun ympärillä nauraa niinku sulle. Ja musta se on tosi surullista. Tää tarina nyt ei kerro, että onko sua puolustanut joku, mutta toivottavasti on. Koska toivottavasti siellä on koulussa ollut edes silleen yksi urheatyyppi, ketä on uskaltanut tulla väliin ja olla niinku sun puolella ja sun tuken. Okei, nyt on viimeinen kortti. Joku keksi koulussa, että levitän pöpöjä. Sen jälkeen muut puhalsivat kaikkeen mihin koskin, jotta pöpöt lähtisivät ja välttelivät minua. Onneksi sain uuden opettajan, joka puuttui tähän. Tää kuulostaa niinku niin lapselliselta. Mä muistan, mä joskus luin semmoista kirjaa. Mä en muista, mikä sen kirjan nimi oli, mutta siinä oli joku semmoinen juustokäsi juttu. Tai joku semmoinen, joku yksi oppilas oli, en mä edes muista, ottanut lattialta jonkun juustoja ja sit siitä tuli semmoinen, että kaikki juoksi sitä karkuun. Tää kuulostaa niinku niin lapselliselta ja hölmöltä. Että mun niinku katoaa usko ihmiskuntaa tässä tällaisia storeja lukiessa. Mun on tosi vaikea jotenkin niinku miettiä, että tosi moni näistä mun lukemisjutuista olisi edes totta. Totta kai mä uskon, että ne on, kun te niin kerrotte, mut silleen ihan hirveet tyyppejä. Ei päästä niitä iholle. Hei, kiitos ihan superisti, että sä katsoit tämän videon. Jos tunnistit itsesi jommasta kummasta kiusaajana tai kiusattuna, niin kiusaajalle not cool. Nyt niinku stop. Ja kiusa tulee ehkä niinku, että kaikki voima multa. Mut hei, ennen kuin lähdet minnekään, niin kerro kommenteissa, että mitä fiiliksiä tää herätti. Tilaa Demin kanava, tilaa Meitsin kanava. Meitsi on Tuure Boelius, mun kanava on Tuure Boelius. Hei me nähdään täällä kanavalla. Tai sä näet varmaan joku muunkaan seuraava kerralla. Mutta ihana, pidä ihana kevät. Moi moi ja lue Demi uusin lehti.